Oikeastaan siinä kävi niin, että mä olin mun pojan kanssa kävelemässä ulkona ja mietin sitä, että mun poika nyt on päiväkodissa ja mulla oli paljon vapaa-aikaa. Että tuli mieleen just tää, että lukio oli jäänyt kesken. Ja sitten satuin näkemään tämän esitteen ja ajattelin, että sitten mä vaan soitin ja otin yhteyttä. Se oli aika pitkälti se, että se ei tuntunut niin kuin hyvältä se lukio. Se ei tuntunut tavallaan mun lukiolta, vaan se oli semmoinen hirveän laitosmainen paikka ja hirveän suorituspainotteinen. Ja siellä ei niin kuin tullut oikein huomatuksi ihmisenä. Tuli semmoinen tunne, että ne oli vain ne numerot, mitä ne halusi nähdä. Täällä mä oon huomannut sen, että mä voin milloin tahansa tulla puhumaan opettajien kanssa, jos mä tunnen, että mä en tiedä oikein mitä mun pitäisi tehdä tai miten mun opinnot etenee. Tai että jos mä haluan saada opastusta, niin silloin mä voin aina tulla puhumaan. Että on semmoinen tunne, että sit on osa tätä koulua. No, se on aika paljon semmoinen keskusteluhetki, ne kahvitauot. Niin se on tavallaan semmoista, että ihmiset puhuu keskenään ja siellä on semmoinen rento ja sosiaalinen meininki. Ihmiset kyselee, mikä on vointi ja tulee semmoisia hauskoja keskusteluja. Että se on ollut semmoinen todella positiivinen ero esimerkiksi siihen toiseen lukioon. Siellä on ollut kumpaakin, että jotkut oppilaat täällä puhuu enemmän ruotsiksi ja sitten jotkut puhuu enemmän suomeksi. Että siinä tulee kummatkin kielet semmoisen luonnollisella tavalla. Keskustelu on sekä suomeksi että ruotsiksi ja sitten siinä samalla oppii. Ne, jotka ei osaa ruotsia, oppii sitten ruotsia ja ne, jotka ei osaa suomea, oppii varmaan sitä siinä sitten. Mä koen, että mun ruotsi on tullut sujuvammaksi, siis semmoinen sosiaalinen ruotsi, että se ei ole vain sitä kouluruotsia, mitä saattaa lukiossa helposti oppia. Että se on enemmän semmoista arkipäivän ruotsia, mitä oppii ja semmoisia termejä ja fraaseja, mitä tulee siinä, kun keskustelee ihmisten kanssa. Mulla on semmoinen turva siinä, että mä tiedän, että jos mulla on semmoinen tunne, että mä en pysy kärryillä, niin mä voin aina sanoa opettajille, että mä haluaisin keskustella mun opinnoista. Ja silloin ne voi käydä aineittain läpi ja tehdä semmoisia väliaikatavoitteita, että minkä jutun seuraavaksi tekee valmiiksi. Että mä koen, että siinä on todella hyvä semmoinen kontrolli, että mä tiedän, missä mennään. Mä oon oppinut opiskelemaan rennommin, että se ei ole niin semmoista, että on pakko jotenkin olla todella hyvä, vaan että se on enemmän semmoista luontevaa, että luottaa omiin kykyihinsä enemmän ja se on tullut paljon helpommaksi. Mä tunnen, että tämä koulu on todella antanut mulle toivoa siitä, että mä oikeasti voisin lähteä esimerkiksi yliopistoon, koska ennen se tuntui ihan mahdottomat ajatukset. Mutta nyt mä tunnen, että se olisi yksi mahdollisuus. Ruotsissa asuvillahan on normaali tapa hakea rahoitusta CSN:ltä. Suomesta tulevat voivat hakea rahoitusta Kelalta ja heidän tuleekin hakea rahoitusta Kelalta, jos he muuttavat Ruotsiin nyt, koska Ruotsissa täytyy olla asunut 2 vuotta ennen kuin CSN:ltä on mahdollisuus saada opintorahaa. Meillä on kokemusta Suomesta muuttaneista opiskelijoista ja koskaan ei ole mitään vaikeuksia ollut rahoituksen kanssa Kelan suhteen. Kelalta on hyvin helposti järjestynyt samalla tavalla rahoitus kuin Ruotsissa asuneilta CSN:n suhteen.